Tervetuloa hyvät katsojat nauttimaan haulikkourheilun riemusta taas täällä Kokkovuoren radalla Lempäälässä. Nyt seuraamme Rio Trapin tunnelmia. Rio Trap-kisa päättää Kokkovuoren kisakauden ja on myös osa Beretta Cup-turnausta, joten Beretta Cupinkin voittaja selviää täällä tänään. Lisäksi todistamme, että haulikkourheilu sopii hyvinvointimessuille täydellisesti. Ja koemme tykypäivän riemukasta haulikkotunnelmaa. Tänä vuonna Beretta Cupissa oli 17 osakilpailua. Tämä kansallisen trapin eli ykköstrapin sarjakilpailu sai alkunsa, kun Pohjois-Hämeen ampujien ja salolaisen Kiikalan metsästysyhdistyksen seurojen puuhamiehet halusivat kehittää hienon lajin ympärille hiukan uudenlaista pöhinää. Tuo Jannen kanssa Hokkasen Jannen kanssa Kokkovuoresta mietittiin ja pähkäiltiin, että jotain pitäisi tehdä. Tätä ykköstrappia pyöritettiin ympäri Etelä-Suomea ja Pohjanmaata. Ja sitten lähdettiin siitä, että jos me löydetään tehdä joku sponsori, niin lähdetään tätä viemään eteenpäin. Ja tehdään tästä tämmöinen ampujille urheilijoille tosi hieno homma. Ja se on nyt onnistunut ja kolmatta vuotta mennään tällä formaatilla tässä eteenpäin. Että ihan hienosti. Tänä vuonnakin on ollut pistesijoilla on ollut, mä laskin sen noin 220 ja kaiken kaikkiaan kertänyt lähes 400 tätä kilpailuja. Et aika hienosti tämä on lähtenyt liikkeelle. Pohjois-Hämeen ampujien haulikkojaos pyörittää Kokkovuorta tunnetun tarmokkaasti ja hyvinkin monipuolisella otteella. Toiminta kasvaa tasaisesti koko ajan. Uusin ylpeyden aihe on komia paviljonki, joka tietysti luo entistäkin mukavammat puitteet kisoille ja muulle toiminnalle. Rata kehittyy koko ajan ja sen huomasi vieraileva pormestari Jarvakin. Tämä näyttää yllättävän hyvältä ja varsinkin tuo osallistujamäärä niin yllätti maallikon. Itse olen käynyt pari kertaa kokeilemassa. Tosi kiva laji, mutta niin tänne todellakin tarvii muutama kerta käydä vielä lisää ennen kuin näihin kisoihin lähtee mukaan. Tämänvuotinen Rio Trap-kisa pääsi alkamaan aika kosteassa kelissä. Kilpailunumerot arvotaan ja porukka jaetaan eriin, jotka sitten ampuvat sarjansa vuorotellen neljällä radalla. Ryhmä 3. Teini Martti, Lintonen Juuso, Nissilä Timo, Finberg Kai, Uusitalo Marjo, Ropilo Jukka. Ja kun liki parikymmentä erää ampuu 4x25 kiekkoa kukin, kuluu siinä päivä mukavasti. Ensimmäiset kierrokset ammuttiin kaatosateessa. Ampujat ovat tietysti katoksessa. Mutta aamu lähti hyvin käyntiin. No lähti ihan ok. Kyllä tästä on ihan mukava jatkoa. Toivottavasti menisi edes vähän sama. Mutta nämä naiset eivät sadetta säikähtäneet, vaan olivat iloisia nappiin mennestä aloituskierroksestaan. Tämä hyvin. Paljon? 2-3. No todella, oho. Mistä löytyi tämmöinen vire? Ei harmainta haju. Se on ollut, näytti vähän huono, että ensimmäinen pummi ja seuraavakin meni vain puoliksi, niin oli vähän semmoinen olotila. Miten? Ai eka pummi? Eka oli pummi, että mitäköhän tästä tulee, mutta kyllä se sitten lähti sujumaan. Ihan kohtuullisesti, olen tyytyväinen. Vara on parantaa, mutta ihan hyvä fiilis. Mitä tulosta se tarkoittaa? 19. No kyllä olette kovia Mimmä ja molemmat. Tulee vielä tiukka kisa. Täytyy yrittää vaan ampua omaa ampua ja nauttia siitä. Niin joo, muuten haittaako se, kun tietää, jos tietää tulokset liikaa hyvin? Jos päästään sen läpi. Että joskus voi olla parempi, ettei tiedä, tai sitten pitää pystyä vaan keskittyä siihen omaan. Mutta hyvän ammunnan kannalta se on aina se, että jos saa suljettua muun maailman pois, niin on siinä. Niin ja jos saa unohdettua sen oman ensimmäisen. Juus. Sehän tässä pelkon on vielä. Mä en itse käy katsomassa tuloksia ollenkaan vasta viimeisen sarjan jälkeen. Niin ei tuu ainakaan sitä vaaraa, että se häirittiin. Eikä sit paljon käy enää katsomassa muittenkaan ammuntoja, ettei vaan rupea laskemaan. Maija Vehanen olikin ensimmäisen kierroksen selvästi paras tuloksellaan 23. Muut eivät päässeet 20 paremmalle puolelle. Heitä näytti rankkasade haittaavan enemmän. Seuraavaksi paras ensimmäisen sarjan tulos oli 19 ja niitä olikin 4. Kristina Runsteen, Kirsi Yliluoma, Jaana Aalruus ja Jaana Rantasalo. Kaikki ampuivat 19.
Aika moni muukin teki sateesta huolimatta itselleen aivan mukavan aloitustuloksen. No miltä tuntui tämä aamun? No yllättävän ok, vaikeeta oli. Sää ei helpota tavallaan, mutta no mikä korvien väli se suuri syö. No. Ei ollut hereillä tarpeeksi vielä. Naisten toisella kierroksella tapahtuikin sitten hajontaa enemmänkin. Hyvin aloittanut Vehanen rikkoi nyt vain 16 kiekkoa. No, mikä mieliala? Ihan ok. No, toinen kierros näytti, että kyllä, vähän pahemminkin, mutta nyt on mennyt ihan normaaliin. Joo, mikä se toisen kierros? Mikä sinne tuli? Liian hyvä eka kierros. Liian hyvä. Sanoit, että jännitys purkautunut oli ihan veto loppu siihen vaikka. Tämä on hauska laiku. Tämä on sieltä korvien välistä niin paljon kiinni. Tämä on ihan vähän upistiin niin suurimmaksi osaksi. Se sade ei ainakaan ole haitannut. Ei sade ei haittaa. Et enemmän mun tulee sitten tämä kylmä keli, joka rupeaa näpit jäätyä ja kohmettuun. Niin. Ei tule ampumisesta mitään. Miten se tuo matala kiekko sinulle? Se joko menee tai ei mene. Nyt meni ihan hyvin. Et. Niin, joo. Et, no oikein mitkä meni ohi, niin yli tuli vedettyä. Ja kärkeen ampui Merja Korhonen 21 kiekolla. Kurikan ampujien Korhonen on tänä vuonna päässyt yli 20 keskiarvoon ammunnassaan, ja se on millä tahansa mittarilla erinomaista jälkeä. Ensimmäinen kierros oli siis häneltä pikkuinen lipsahdus. 17-vuotiaissa Silja Nieminen ampui toisella kierroksella mukavasti 21 ja ampaisi kärkeen. 11-vuotias nuori mies Arttu Lahti on sinnikäs ampuja ja iloinen nousujohteisesta ammunnastaan. No, alussa meni vähän huonosti, mutta no, suuntaa koko ajan ylöspäin. Miesten sarjassa kärkeä hallitsevat tutut nimet. Timo Nissilä on kovassa vireessä, vaikka kertoo ampuneensa aika vähän tänä vuonna. No, niitä harjoituslaukauksia on tainnut tulla aika lailla aikoinaan, sillä 24 on hieno alku missä tahansa kelissä ja kelle tahansa. Nissilä on ampunutkin huikean pitkän ja komean uran. Hänellä on muun muassa yli 30 henkilökohtaista Suomen mestaruutta. Mies on kaikkien traplajien mestaritaitaja, ja sehän näkyy rauhallisessa ampumatyöskentelyssä. 2-4 ei ollut muita, mutta 2-3 olikin sitten 4, ja kaikki tuttuja nimiä näiden kisojen kärkisijoilta. Tässä Markus Beckman. Ja Ari Heikkiniemi myös 2-3 ekalla kierroksella. Pasi Saarinen on aina mukana kärkikahinoissa. Ja vielä Juha Yliluomakin rikkoi 23 kiekkoa tämän kisan ensimmäisellä rundilla. Tulosten lisäksi tässä kisassa vaihteli sääkin aika lailla. Sade taukosi välillä ja oli melkein kaunis ilma, kunnes pian taas satoi. Mutta eihän se keli täällä kenenkään tunnelmia pysty alhaalla pitämään. Toisella kierroksella Nissilä ampui 23 ja Pasi Saarinen 24, joten he olivat kärkikaksikkona tasapistein kahden kierroksen jälkeen. Heikki Niemi oli kolmosena ammuttuaan toisella kierroksella 22. Ja Beckman, joka kärsi silmävaivasta, ampui vain 21 ja oli neljäntenä tässä kisan puolivälissä. Joo, näin on. Ei ollut vielä eilen, mutta tänä aamuna oli kauhean patti siinä silmän alla. Sen takia se ei oikein osu tänään. Millä tavalla se vaikuttaa ammuntaan? No, vasen silmä ottaa valtaa sitten koko ajan. Niin, joo. Et kun vesi pikkasen valuu, niin... Niin sen ymmärtää, että se ei ihan helpota kyllä tätä hommaa. Joo, ei niin. Tää on tätä, että välillä näin. Mutta silti on kiva. Juu, on. Varsinkin kun on näin komia ilma. Joo, tää on mukava harrastus. Tampereella järjestettiin syyskuussa isot messut, joiden aiheena olivat työhyvinvointi, työkyky, työturvallisuus ja sen suuntaiset asiat. Pohjois-Hämeen haulikkoampujien haulikkohyvinvointiosastolla kävi iloinen kuhina. Aivan ilmeisesti haulikkoammunta sopii mainiosti toimintamuotona työhyvinvointia ylläpitämään. Miksi Pohjois-Hämeen ampujat messu? No, tämä työhyvinvointi onhan pitäisi. Tämä on urheiluseurallakin tärkeää työhyvinvointi. Ja mehän järjestämme nyt tykypäiviä.
No onko sitä kysyntää ja mielenkiintoa ollut? On. Koko ajan nousus on, että esimerkiksi tänään vaikka me messuilla, tänään on lähtenyt muutama piettään ja huomenna on yksi ja perjantaina on vielä yksi kappale. Ei kaksi kappaletta. Messuosastolla on tietysti vain simulaattori käytössä, mutta hauska peli sekin on. Suurin osa kokeilijoista sai vahvan kipinän lähteä radalle kokeilemaan oikealla ruutihaulikolla oikean savikiekon rikkomista. Joo, oli se hauskaa. Uusia kokemuksia. Peli harrasti tota joskus ja mä sain seurata sivusta, niin siksi mä varmaan oon tämmönen luonnonlahja. Aika hauska. Joo. Tosi kiva. Ei muuta kuin sitten tänne Kokkovuoreen kokeilee, että meillä on siellä, niin voi varata, kerätä vaikka porukan ja joo, tulla kokeilemaan kaveriporukan kanssa. Tämä on hauskaa. Tämä on hauskaa. Joo, okei, okay, Kokkovuoressa. Eli kun me pidetään siis valmennuksia osana meidän toimintaa, valmennukset, niin onko teillä sellaiset tilat siis, että siellä voi... Kyllä. No niin. Nämä kuvat on tuota uudesta paviljongista. Ja tuota, siellä on sitten myöskin semmoinen vanha paviljonki, missä on se, sinne mahtuu elämän porukka ja siellä on sitten kaikki. Kokkovuoren radalle firma-asiakkaat ovat tietenkin tärkeä tulonlähde, mutta myös erittäin myönteistä ja positiiviseksi koettua toimintaa. Ihan sitä itteänsä. Urheiluseuran varsinaista toimintaa tämäkin on. Ihmisten urheiluttaminen ilman suuria kilpaurheilullisia tavoitteita. Kaikkien lajien urheiluseuroille erilaiset kansalaisia liikuttavat toiminnot ovat tärkeitä, ja ne ymmärretään entistä paremmin. Pormestari toivoisi jopa eri lajiseurojen välistä yhteistyötä. Toimiva monipuolinen urheiluseuratoiminta, miksi se on kaupungille tärkeää? No kyllä jatkossa tämä hyvinvoinnin ja siihen liittyvien palvelujen tuottaminen on yksi kunnan tärkeimmistä tehtävistä. Ottamatta nyt kantaa, mikä on uudistuksen tilanne, mutta niin sen merkitys joka tapauksessa lisääntyy ja sitä kautta näiden erilaisten aktiivisten toimijoiden mukanaolo on äärimmäisen tärkeää kunnan kannalta. Ja itse lisäisin vielä sitä niin kuin jopa seurojen välistä kommunikaatiota. Ja esimerkiksi meillä on Pirkkalan kunnassa tähän erilaisia työkaluja, seuraparlamenttia ynnä muuta, jolla saataisiin vielä seurojen välinen yhteistyö parempaan kuuseen. Ihan semmoista niin kuin poikkilajista toimintaa. Nimenomaan, juuri näin. Se on aika tuota uskalias jopa haave, kun on vähän ollut noita koulukuntia ja leirejä. Joo, tätä pois kuppikuntaisuudesta ja sitä kautta varmaan ihan hyvä tulee. Parantaninen Varis, toimitsija tehtäviin. Tehdään vaikka tällä ja pannaan tuosta noin toi ja pannaan tuohon kolmoselle. Valitaan, tehdään se siihen tollain noin. Ja nyt kato, kun esimerkiksi panen startin päästä, niin toi syttyy tosta. Ja nyt voit täältä huuttaa näytekirjakasti. Esimerkiksi tästä näin. Tulee kaikki, niin tosta huudat ne sitten. Ja sen jälkeen, kun näytekirjakot on ammuttu, tai huudettu, painat resettiä, valitat koko 6 ampujaa siihen starttiin. Ensimmäinen ampuu ja sille syttyy valo ja se on valmis menemään. Mä oon tässä mukana ja katsotaan läpi, ei jäämiä. Yes. Ampujat toimivat itse vuoron perään tuomareina ja toimitsijoina. Se on vastuullista ja tärkeää hommaa. Eikö sitä ole selvä peli, kiekko menee rikki tai ei mene? Mihinkäs tuomaria tarvitaan? Niin, siitäkin voi tulla kiista, onko kiekko mennyt rikki vai ei. Lähteekö siitä joskus niin pieni siru? Pieni siru ja sitten ampujalla saattaa olla omalainensa näkemys, että jotain irtosi. Tuomareilla on sitten se viimeinen sana siinä asiassa. Mitä jos tämä kiistatilanne ei ratkea, niin tuomari vaan sitten päättää, että meni tai ei mennyt. Vai voidaanko ottaa uusi laukaus? Ei, kyllä se tuomarit päättää sen paikalla. Ei sitä aleta siellä ampujan kanssa neuvottelemaan. Päätuomari viimeistä tekee päätöksen, mutta hän kysyy sitten tietysti taulumieheltä, eli sivutuomarilta, onko hän nähnyt jo, jos hänkin sanoi, että ei irronnut, niin asia on harvinaisen selvä, se on silloin ohi. Ja pelaajan, urheilijan täytyy sitten vaan kerätä itsensä ja jatkaa. Joo, kyllä se siitä jatkuu. Eikä tämmöistä kiistaa, niin se on aika rekeistä kyllä mun mielestä. Ei siellä mitään minuuttia neuvottelua, se on hyvin nopeasti ohitse. Muutama sekuntia asia silleen ja kisa jatkuu. Entä tuleeko muita ikään kuin häiriötilanteita, jonka takia täytyy peli keskeyttää? Kyllä, voi olla esimerkiksi patruunassa häiriö, asiassa häiriö. Voi olla jotain, että ampuja saattaa häiritä ulkopuolta, mikä nyt en ole ikinä joutunut sellaisen asian kanssa elämään, mutta tommosia on tullut, että on ollut paukkuvika, niin sanottu nalli saattaa olla esimerkiksi viallinen, jolloin tuomitaan uusi kiekko. Katso. Tuo erä siinä ampuu, niin onko siinä 2 tuomaria vai minkälaisella porukalla sitä valvoo? Oikeastaan siinä on 3 toimit. Siellä on päätuomari, sitten on taulutuomari, sivutuomari ja sitten on kirjanpitäjä, joka pitää sitten laskea
osumat hyvät ohi ammutut, mutta viime kädessä kun erä, eli 25 kiekkoa on ohittanut, tuo taulu on se, joka ratkaisee. Pöytäkirja on sitten oikeastaan dokumentoi sen vasta, mutta jos eroavaisuuksia on pöytäkirjassa ja taulussa, niin taulussa olevat osumat ratkaisee sitten. On se pätevä. Niin joo, se on enemmän. Se on niin kuin lähempänä. Ja päätuomari valvoo jokaisen osutun kautta ohitun jälkeen, hän katsoo, että taulutuomari merkitsee osumat tankoon oikein. Tähän ei ole mahdollista tietysti, sillä tuomarilla päätuomari ei ole mahdollista mennä katsomaan kirjanpitäjää, että onko hän merkannut oikein. Merja Korhonen sai normaalin yli 20 otteensa takaisin kolmannella kierroksella ja säilytti johtopaikkansa tuloksella tasan 20. Myös Kristiina Runsteen iloitsi ansaitusti kolmannesta kierroksestaan, tulos kun oli Ventti 2-1. Ja sillä nousu vitosesta kolmoseksi mitalitaistoihin. Marjo Uusitalo puolestaan putosi 18 kiekolla neljänneksi. Ennen viimeistä kierrosta Korhonen ja Vehanen ovat pisteen päässä toisistaan, eli jännäksi meni. Yleisessä sarjassa, miesten puolella, Nissilä jatkaa tarkalla linjalla, ampuu taas vaan yhden pummin. Saarinen puolestaan saa tulokseksi vain 21, niin ero kasvaa kolmeen pisteeseen. Teoriassa tämä ei ole ratkaisevaa, mutta näin vahva johto Nissilän kaltaiselle ukolle on varmastikin liikaa. Juha Yliluoma ja Ari Heikkiniemi tasapisteissä 66, kaksi pinnaa kakkosena olevaa Saarista perässä. Voittaja näyttää Nissilän Timolta, mutta muista sijoista homma menee tiukaksi. Nuoriso-osastolla Silja Nieminen pysyy kärjessä, kakkosena Viljami Terikangas. Maija Vehanen sai hyvän vaihteen takaisin päälle ja ampui viimeisellään tasan 20. Hän siirtyi seuraamaan Merja Korhosen suoritusta jännäten kuinka käy. Merjan täytyy pysyä yli 20 tahdissa, jotta voitto irtoaa. Pummejakin tulee. Mutta lopputulos on 21. Joten kyllä se voittopokaali Kurikan suuntaan taitaa lähteä, vaikka voittaja ei itse siitä olekaan varma. Meidän pitäisi olla vähän niin kuin jännää loppuun. Oli, joo, viimeinen. Se vähän hermostutti ja niin se meni ohi. Mutta kuitenkin niin voitto tuli kotiin. Mä en yhtään tiedä kuule tilannetta, että en ole seurannut yhtään. Että nyt saa mennä katsomaan, että oman tuloksen tiedän suurin piirtein, mitä on ampunut, mutta ei yhtään tietoa. Mutta kyllä se ainakin kärkisijoilla varmaan siellä. Joo, kyllä varmaan, joo, sellaista on vähän kuullut, mutta en oo. Kato, jännitin loppujen asti. Eikö se on hyvä taktiikka varmaan? On, ja se on aina muutamasta kiekosta kiinni, että täällä on aika tiukkaa naisten kanssa kisata, että kaikilla on aika hyvin mennyt. Mutta aika vaihtelevasti kans, että on ammuttu hyvä tulossa seuraavalla kierroksella, sitten on jäänyt useita kiekkoja. Joo, siitä, että kyllä. Ailahtelee. Niin on, joo. No, itsellä on nyt aika lailla tasaisesti mennyt. Sulla että se on, joo, kyllä. Tää mennään nyt töihin. Kongia sarjaa, joo. Joo. Ei tarvitsekaan, onko tää viimeinen? Tää loppu. Okei, okay, no niin, hyvä. Tulostaulu sen kertoo ja myös Maija, joka iloitsee hopeastaan. Voitinko? Joo, ihan oikeesti. Wow, mä en yhtään ajatellut, kun mä ajattelin, mä en tule katsoa välillä ollenkaan tuloksia. Mitä sulla oli mennyt? Mä toinen. Anneksi alkaan. Miehisellä osastolla kolme kaveria ampui 22 kiekkoa viimeisessä erässä. Ja koska yksi heistä oli Nissilä, hän voitti selvällä erolla. 50 sarjassa voitto piti ratkaista shoot-offilla, kun Jari Vuorinen ja Jukka Ropilo ottivat molemmat 87 pistettä. Shoot-off ratkesi ensilaukauksella, kun Ropilo missasi. Vuorisen ote piti loppuun asti märässä kelissä. Hermo piti tänään hyvin, että tänään oli hyvin rento fiilis ampuja. Joo, ei sen takia haitannut vai? Ei haitannut, ei ennenkään ole sadekeli paljon haitannut. Se on koiramainen, koiran ilma on sulle. Joo, koira ihmisiä kato, niin ei haittaa. 60 sarjassa nähtiin jotain aika ennätyksellistä. Viiden hengen ryhmä shoot off. Jari Rämö vei sarjan voiton komeasti pisteen 87, huonoin sarja tasan 20. Kovaa tahtia. Viisi seuraavaa saivat kaikki 84 pistettä. Seuraavaksi lähti Juhani Manninen vaihtamaan kuivaa ylleen. Seuraava pummi tuli Vesa Laahaselle. Sitten missasi veli Ala Honkola, joten
Pohjois-Hämeen ampujien Ari Kulku vei hopean. Viiden hengen shoot-offia ei aivan joka kisassa nähdä. Tässä parhaat sarjoittain. Ja tässä Beretta Cup-sarjakilpailun parhaat. Työhyvinvoinnista puhutaan yhä enemmän. Työelämä muuttuu ja haasteita on monenlaisia. Monessa yrityksessä on ymmärretty, että kilpailukyvyn ja kannattavuudenkin näkökulmasta on tärkeää, että väki voi hyvin. Lähi-Tapiolan Pirkanmaan väki käy Kokkovuoren haulikkoradalla virkistymässä. Joka kerta on mukana ensimmäisiä laukauksiaan kokeilevia tai jo muutaman kerran ampuneita tai varsinaisia metsästäjiä. Porukan pomo on aktiivinen metsästäjä ja se näkyy tietysti ammunnassa. Mutta onpa joukossa myös ampujattaria, jotka ovat koko ajan olleet hyviä haulikkoampujia tietämättään. Kiekot vain rupesivat heti särkymään. Homma alkaa aina kaffikupillisella ja ammunnan läpikäynnillä. Sitten siirrytään radalle ja kerrataan tai käydään ensi kertaa läpi oikeat toimet, asennot ja otteet itse ampumatilanteessa. Tuosta vähän. Näin. No niin, nyt on. Nyt kun se kiekko lähtee tuosta. Ho. Ho. Pam. Ja liike jatkuu siihen suuntaan, mikä se menee. Kaksi silmää näkee paremmin kuin yksi, eikö niin? Joo. Pyydä kiekko. Ho. Olis osu. Hyvä. Ja muutama harjoituslaukaus on tietysti ammuttava. Ennen kovaa kilpailua. Ja käsi eteen, kun aukaset. Ja varmasti on. Kyllä. Sitten ankara kisatilanne. Naiset vastaan miehet. Kummasti se vaikuttaa, että kun on kisasarja päällä, toisilla tarkentavasti ja toisilla homma vaikeutuu. Tätä ei voi ymmärtää. Se kuuntelee jotain, sä et kuunnella viimeisenä. Ei mitään. Ympäri jatkaa. Täällähän on aika pahat vastustukset. Kyllä. Hauskaa kuitenkin on jokaisella. Jos sitä miettii, että paremmaksi viedään, niin paremmaksi meni. Pientä kehitystä. Joo, yksi paremmin kuin viimeksi. Tää on kyllähän kiva, varsinkin kun osuu. Kuinka hyvin haulikkoammunta sopii tyhjypäivään? Erittäin hyvin. Tämä on tämmöinen sopiva ja nopea laji. Oikein paljon. Miten se tuntuu sopivan noille vasta-alkajille? No kyllä tuossa tuntuu olevan vielä, varsinkin nämä naispuoliset tuntuu olevan innoissaan. Ja just tuossa kuiskasivat, että tänne pitää tulla kyllä omallakin ajalla. Mitenkäs muuten hommat ovat tämän seuran kanssa sujuneet? No me aloitettiin yhteistyö tänä kautena ja tässä se syventyy koko ajan. Että ei ole pettymyksiä tullut, että kaikki näyttää tosi hyvältä. Ja nythän näillä on noin komea paviljo. No joo, sanoppa se. Kyllä, investointeja on tehty. Minkälainen tämä kerta oli? Erittäin hyvä, oli mukavaa, niin kuin ennenkin. Että into ei ole antunut? Ei oo, tää on oikein hauskaa. No, joko sinä rupeat jäsenanomusta tekemään tähän kerran? No mahdollisesti joo, kyllä. Se olisi hyvä idea, kyllä. Sopiiko tämmönen touhu sun mielestäsi tyhjypäivään? Kyllä. Ainakin erilaista ja kyllä. Niin lätkän tähän ääni ja äijä voi. Kiitos. Se on kiertopalkinto meinaan, eikö niin? Sovittu. Ensi vuonna me voitamme. Kyllä. No niin, apuvarat, hei! Parin tykyvisiitin jälkeen muutamat tämänkin jengin jäsenet suunnittelevat jo ihan tosissaan haulikkoharrastuksen aloittamista. Retki, joka päättyy maittavaan makkaraan avotulen äärellä, ei oikein voi olla huono retki. Suoraan eteenpäin menevän kiekko, niin siinä on haulisukkuun pienemmillään. Niin. Tämä kokonaan. 6 cm palkkia.